Terveydessä arvoisat katsojat. Mä en ole nyt häirännyt keittiössä. Täällä on ollut vapaata, niin täällä on tämmöistä tapahtunut. Eli itse tehty piparkakku taikina ja siinä on sitten possut peräkkäin. Siellä on yhdellä vähän käppyrä häntä. Tässä on näitä possuja. Tässä on sitten kasaan tämmöistä normipiparia. Maistetaanpa nyt tässä yksi. Saadaan makutesti tästä. No. Kyllä se maistuu. Ja sitten tässä on tämmösiä pelihahmojen. On ne nyt kolikoita vai mitä minä? En minä näistä ymmärrä sen enemmän. Mutta tämmöstä iltapuhdetta tää tai päiväpuhdetta, mitä puhdetta, jotain puhdetta on ollut. Mä otan tuosta lisää piparia, ettei kai se olla. Ja tähän täytyy vielä pariin possuun laittaa koristetta. Se on hauskaa päivä jatkuu kaikille.